Moro moro. Pekka täällä puhelee ja terve vaan kaikille. Tämmönen kokeilu nyt tässä oman videouran alullani autosta tällä hetkellä ja tuli itse tässä tämmöiseen rauhallisempaan paikkaan itse asiassa tässä Oulun tämmöisessä Kaakkurin liikuntamaa-alueella, jossa on paljon rakennettu noita bike park-alueita, eli täällä on monenlaista pyöräilijää sitten pääsee temppuilemaan, ja tää on laajentunut muutaman kesän aikana aika paljonkin. Ja miksi tästä nyt itse mainittain just tällä videolla heti alkuun, niin se on semmoinen oma rauhoittuminen tavallaan siinä liikuntaharrastuksen puolella, tuo pyöräily ja kaikenlainen. Pyöräily ei nyt vaan missään tämmöisellä bike park-alueella, missä voi temppuilla, mutta siellä on se joku semmoinen kipinä ja ehkä pieni semmoinen niin sanottu vaaran tunnekin sitten mukana, mutta toki turvallisuus edellä ja kypärä päässä ja muutenkin turvallisuus mielessä. Mutta tää on kyllä hieno, että näin läheltä löytyy tämmöisiä aktiviteetteja sitten pyöräilyn parissa. No joo, hei, tää oli tämmönen alustus tässä, että mä itse kuitenkin ajattelin tässä lyhyesti vaan kiteyttää vähän tämän hetken, tämän aamun fiiliksiä, ehkä muutaman viime päivän fiiliksiä, jotka on pysynyt teemalta aika samana. Mä oon puhunut tuossa videoilla, jota ei ole vielä julkaistu, niin ahdistuksen tunteesta ja siitä, että mitkä siihen ahdistuksen tunteeseen, semmoisen syvempään tavallaan pitkäkestoiseen tavallaan ahdistukseen, joka voi sitten johtaa erinäisiin muihin psykiatrisiinkin sairauksiin jopa, että se ihmismieli, kuinka herkkä kapistus se meissä ihmisissä on, kun me koetaan erilaisia haasteita ja erilaisia vaikeuksia elämämme aikana. Ja nimenomaan siitä omasta kokemuksesta käsi on sitä pohtinut ja puhunut sitten ja haluan puhua. Tänä päivänä jotenkin itsellä on hirvittävä huoli siitä, että niin siitä omasta mielenterveydestä kuin sitten kanssaihmisten eli niiden lähimmäisten ihmisten, tunsin mä heitä tai en, niin mulle silti paljon sydämelle nousee nimenomaan nämä teemat ja ne mielenterveyteen liittyvät ja vaikuttavat tekijät. Ja niitä on hyvä nyt sitten omaltakin puolelta purkaa vähän laajemmin ja isomminkin, että ei ole ihan 1 tai 2 videon juttuja. Ja ne oikeastaan nyt tämän lyhyen ajanjakson viime pohdinnat tavallaan ja kokemukset on ollut ehkä sen luontoisia, että kun sitä ihmismieltä tavallaan on ihmetellyt, että mikä meissä tavallaan on sisällä rakennettuna se semmoinen mekanismi jotenkin, joka tietyllä tavalla pakottaa meitä toisaalta siihen yhteyteen ja siihen totuuteen ja siihen, että me pohjimmiltaan kuitenkin halutaan kaikki sitä samaa, että me oltaisiin rakkauden ympäröimiä, rakkauden arvoisia, käyttäydyttäisiin tavallaan
toisiamme kohtaan silleen tasa-arvoisesti ja saada se kokemus itselle, että me ollaan tärkeitä ja meistä välitetään just semmoisena kuin me ollaan. Sitten se toinen puoli, kolikon toinen puoli on vähän se, että todellisuudessa niin se meidän mieli kuitenkin vähän niin kuin, miten mä nyt osaisin kuvailla, niin kuin pistää kapuloita rattaisiin siinä, että kun meillä on niitä vaikeita ja kipeitä kokemuksia, ajatellaan, että me tullaan loukatuksi jonkun vaikka ihmisen tai ympäristön puolelta, jonkun tekijän puolelta, niin me helposti se meidän mieli alkaa tavallaan niin rakentaa semmoista suojamuuria tavallaan, että se alkaa vastustamaan tavallaan sitä, mistä se loukkaus tulee, se loukkaantumisen tunne, että me etsitään tavallaan sille syyllistä, että se meidän mieli voisi jotenkin helpommin tai helpottua siitä, että me jotenkin etsitään sitä tarvetta löytää joku syyllinen sille tai syy sille. Itse ne omat pohdinnat on kuitenkin ollut hyvin tässä tietysti jo vuosien varrella niin kuin tähdännyt siihen tietyllä tavalla, että miten se ahdistus, jossa sitä syyllisyyttä, pelkoa ja häpeää isosti esiintyy, niin miten sitä voisi niin kuin tavallaan itse helpottaa. Ja mä oon muilla videoilla puhunut vähän siitä, että mitä mä oon itse huomannut, että on pitänyt tehdä töitä aika paljon sen eteen. Ja mun mielestä se on täysin totta, että ei me voi tavallaan jäädä tuleen makaamaan niissä tilanteissa, kun me koetaan sitä loukkaantumista useilta eri tahoilta elämämme aikana. Ja jos me tavallaan vetäydytään kuoreemme tavallaan, että otetaan se loukkaantuminen semmoisenaan tavallaan itseemme ja me ei pureta sitä ulos. Me ei puhuta eikä tavallaan millään tavalla jotenkin elehditä tai toiminnallamme sitä niin hae, että me haluttaisiin purkaa sitä pahaa oloa, ahdistavaa oloa pois, niin sehän jää meihin semmoiseksi niin möykyksi ja se sitten niin pitkässä aikajuoksussa niin se kääntyy meitä itseä vastaan, että se alkaa vahingoittaa meitä, me tavallaan opitaan se semmoinen, no mä nyt käytän tässä tietysti suoraa puhetta siitä, että vääränlainen malli siitä, että siitä kolikon siitä paremmasta puolesta, että me tultaisiin rakastetuksi ja oltaisiin hyväksyttyjä ja meitä ymmärrettäisiin semmoisina kuin me ollaan, niin sehän kärsii tämmöisessä tilanteessa sitten tavallaan tappion, että me ei voi ehkä kokea sitä vapauden tunnetta siitä, että me saadaan olla semmoisia kuin me ollaan kaikki ne heikkouksinemme, koska me rakennetaan sitä suojamuuria esimerkiksi juuri näiden kokemusten, missä sitä loukkaantumista tulee, niin ympärille. Ja se vapautus tavallaan, se vaatii sitä työtä, se vaatii sitä, että me mennään niitä kipeitäkin asioita, mitkä tuntuu ylivoimaisilta ja raskailta, niin me mennään niitä kohti ja niiden läpi. Mutta ennen kuin me päästään siihen, että me pystytään näin mieleemme ajattelemaan ja toimintaamme tuottamaan, niin meidän tarvii käydä debaattia tietyllä tavalla itsemme kanssa siitä niistä kipeistä tunteista, eli siitä ehkä ne 3 tärkeintä on se, että me koetaan sitä syyllisyyttä, me koetaan pelkoja, me koetaan häpeää tavallaan niistä erinäisistä tilanteista, joissa me ollaan vaikka loukkaannuttu tai että se meidän mieli on haavoittunut. Ja se jotenkin on hirvittävän
haastava ja kivulias toki se prosessi, mutta tavallaan se, miten sitä voitaisiin helpottaa ihan näin yhteiskunnallisestikin ajateltuna, niin on se, että me puhutaan luotettaville, että me etsitään sitä seuraa, jossa me pystyttäisiin purkamaan luotettaville tahoille ja ihmisille rohkeasti niistä ajatuksista, meidän tuntemuksista. Ei haudota niitä sinne sisään, vaan heti ulostetaan tavallaan ne ulos. Niin se mieli alkaa oppimaan pikkuhiljaa sitä, että tämä tuottaa hyvää tulosta ja se tavallaan vapauttaa meidän sisintä. Ja tietysti näin kristittynä ihmisenä, niin tietysti se kaikista oleellisin ja tärkein punainen lanka kaikessa niin sanotusti kuitenkin on se, että meillä on armahtava Jumala, meillä on rakastava Jumala, joka on meidät omiksi kuvikseen ja luomuksikseen synnyttänyt ja luonut. Ja hän vaalii meidän henkeämme, eli sitä koko sieluamme, mieltämme ja kaikkea, mitä me olemme kokonaisuutena. Niin se on Jumalan tiedossa ja Jumala vaalii, Jumala tavallaan on vähän mustasukkainen siitä, että se saisi olla yhteydessä meihin ja meillä olisi vuorovaikutus oman luojamme kanssa, jossa ei se syyllisyys, häpeä ja pelko ohjaa millään tavalla, koska ne ei kuulu siihen Jumalan arvomaailmaan millään tavalla, eikä Jumala ole sellainen. Hän ei hallitse pelolla, eikä hän tuota häpeää ihmiselle, eikä hän halua ihmisen rypevän syyllisyydessä. Ja vielä tietysti monta kertaa monessa yhteydessä haluaa mainita sen toivon ja pelastuksen evankeliumin sanoma on siinä, että Jumala lähetti sen pelastuksen Jeesuksessa Kristuksessa meidän kaikkien osaksemme. Eli koko maailman kaikkien kansojen ja meidän ihmisten puolesta hän teki sen, että se häpeä, pelko, syyllisyys ja yhteen sanan kiteytettynä kuolema, ikuinen kuolema voitettiin. Eli se, mihin ihminen tavallaan syyllistyy siihen syntiin, niin kun hän tunnustaa ne syntinsä Jumalalle, niin hän on vapaa kaikesta. Ja tavallaan se mä tietysti haluankin, että se ohjaa myös näitä videoita, tavallaan se ydinsanoma ja se kaikista vapauttavin ja ikuisin tavallaan pelastus ja armahdus meille ihmisille. Mutta kuitenkin mä haluan puhua paljon niistä omista kokemuksista myös siltä psykologiselta puolelta ja pohtia tavallaan yhdessä teidän kanssa sitä, että mitkä ne teidän kokemukset näistä asioista, onko niissä mahdollisesti yhtymäkohtia ja samanlaisiakin, samankaltaisia kokemuksia, niin se olisi todella mielenkiintoista jakaa ja kuulla niitä, koska emme me edelleenkään, niin kuin olen sanonut aikaisemminkin, elää täällä itseämme varten, vaan me ollaan palvelemassa toinen toisiamme. Et siksi meitä on täällä niin erilaisia ja monta erilaista yksilöä. Yhtä monta erilaista yksilöä kuin meitä on ihmistäkin, että ei ole toista samanlaista. Että jos se auttaisi tavallaan hahmottamaan sitä syvintä todellisuutta siitä, missä me olemme, missä me elämme ja me saamme tuntea niitä tunteita, mutta meillä on lupa myös purkaa ne tunteet, mitkä meissä vaikka aiheuttaa nimenomaan, niin kuin alussa aloitin, sitä loukkaantumista, koska loukkaantumista voi olla niin syviä, että siitä tulee pitkä niin tämmöinen traumatisoiva ketju, joka tavallaan niin kroonistuu meihin ja se meidän todellisuuden taju saattaa vähän niin häiriintyä sitten tai niin siitä tulee semmoista plurria niin sanotusti, eli semmoista vähän sekasotkuakin sitten. Mutta joo, tämmöisillä ajatuksilla nyt just tähän hetkeen ja edelleen painotan, että
haluan niin jakaa näitä tämän aiheen piirissä olevia asioita vielä enemmänkin ja eri näkökulmista, mutta nyt siunattua lauantai-päivää. Mä itse jään viettää vielä tämän viikonlopun vapaalla ja sitten jatkuu taas uudet tuulet ja katsotaan mitä kukainenkin päivä tuo tullessaan. Armoa ja siunausta jokaiselle katsojalle ja me saamme kokea olevamme arvokkaita ja tärkeitä itse kukin. Kiitoksia ja palaamme asiaan. Moi.